Lomien aikana ei ole kovinkaan mielekästä lukea tai vastailla meileihin, kuinka tärkeitä ne olisivatkaan. Office 365 on automaattitoiminto juuri tätä varten. Eli olen selaimessa 365 Outlookissa ja menen tähän hammasrattaaseen. Tästä löydämme heti ensimmäisenä automaattiset vastaukset. Tämä siis lähettää jokaiselle lähettäjälle automaattisen samankaltaisen vastauksen. Tässä voi toki valita, että oman organisaation lähettäjälle tulee yksi versio ja muille ulkopuolisille tulee toisenlainen. Tämä otetaan käyttöön valitsemalla lähetä automaattisia vastauksia. Haluan lisäksi ajastaa tämän jo etukäteen ja tätä voi tehdä jo siinä vaiheessa, kun lomaa anotaan. Tällöin tämä ei unohdu, ei niin, että sitä ei laitettaisi päälle, mutta myöskin niin, että sitä ei unohdeta päälle. Alkamisaika valitaan vaikka näin. Perjantai ja kello 14. Päättymisaika, eli päivä, jolloin olen palannut töihin. Ja se voisi olla vaikka kello 9. Tähän ruutuun lisään vastauksen ja voin kirjoitella tähän päivämäärän ja lisäksi kehen voi ottaa yhteyttä, jos olen poissa. Jos englantia harvemmin käytetään, niin otetaan se sieltä pois, mutta kun lähetetään erilainen viesti organisaation ulkopuolelle, niin siihen voi varmaan käyttää tätä englanninkielistä tai monien muiden kielisiä versioita. Valitsemme OK ja autovastaus on päällä. Jos haluamme poistaa tämän, menemme taas hammasrattaaseen automaattiset vastaukset ja valitsemme älä lähetä automaattisia vastauksia ja klikkaa OK.